Tästä tulee päivän ensimmäinen ateria, vähän käristettyjä pihvejä, rocks, mitkäs nämä nyt olikaan. Nämä perunat olivat Litlin rocks, 1,5 kilon perunasäkistä leikattuja perunoita. Silleen kivasti leikelty noin lohkoiksi. Ja sitten siellä joukossa tämmöistä, onko tämä jotain orientaali vai mitä helvetti tää nyt on, jotain rainbow vitu kasviksi tuolla joukossa. Ja sit mä oon tonne vetänyt tuommoista ranch possupihviä joukkoon. En tiedä, onko kypsä, puolikypsä vai liian kypsä vai siltä väliltä vai mitä vittua se on, mutta kyllä mä sen aion kumminkin syödä. Kokeillaan, miltä maistuu. Onko ihan kuivaa känttyy, saatana. Sitten ajattelin laittaa tyhjä kahvinkeitin tässä saatana valmiina, kun en ole jaksanut kaataa siihen vettä tuohon säiliöön. Niin ajattelin kuule lirauttaa tuohon kahvit, siis en mä nyt tuonne tankkiin kusetti jotenkään, vaan siis kaada vettä tuonne tankkiin ja sitten täytän tuon purvilla tuon kahvi säiliö paskan tuosta noin. Ja sitten aina valuttaa tuonne saatana mustaa paskaa tuonne, mitä mä sitten juon, mitä jokainen juo päivittäin, kun kahvi on niin saatana hyvää. Vaikka se välillä maistuukin ihan kusen polttamilta kalsareilta, mutta ihan vitun sama mulle. Ja mitäs sitten sen jälkeen tähän ruoajoukkoon, mä ajattelin, että mä ehkä tungen tällaista saatana ananasta yhden purkin ja sitten kelasi pursottaa tällaista vitun tomaattipassata paskaa ja sitten sit joukkoon tietenkin heitetään että Felixi tomaattista ketsuppia ketsuppisen tomaattista ja niin antaa sen riittoisan ihanan maun. Ehkä jälkkäriksi en tiedä, joka päivä on nyt satana mennyt kuin milläkin merimursulla vittu tuplapatukka, niin voi olla, että ehkä verran jälkkäriksi tämän tuplapatukka, tai sitten en. Tämähän ihan saatana fiksu keksin, kun tähän on tullut keskelle tommonen viiva, niin sä voit vaikka kaverinkaan naksauttaa kimpassa, niin kummatkin saa itselleen pienet tuplan palaset. Kivempihan tää on tuplamaksi isolla tuplalla, niin silloin te saatte isommat tuplat, ja tämähän on jääkaappi kylmänä äärettömän hyvää. Saatte pureskella kuin idiootti tätä ihan saatanan pitkää, että te saatte murrenemaan sen kivasti suussa kuin jonkun saatanen jääkokkare. Mutta ei mulla tän enempää. Mä lähden nyt syömään tätä ateriaa ja palaan sitten seuraavan aterian parissa ja kerron teille enemmän mitä paskaa se on tällä kertaa sitten. Tietysti se tunteet. Tunteet. Tunteen. Kun te olette teidän naisystävän kanssa liikenteessä ja se häpeä teitä niinku aivan vitusti. Siis niinku silmä päästä. Tuomo! Myykky! Entä vittu se paita ja pienet poset tähän väliin? Yeah! Pussit.com, peach, pineapple, mango, mit maistuu? Aika hyvältä. Vittu, olisi aika rankkaa, jos olisi tällaiset posket. Puff! Kiva olla kipeänä! Kotkauppaa ja hakee vähän särkkäriä.
Chillään. Yeah. Kattokaa vanha kunnon pafusieni. Maistuukohan tää yhtä perseelle kuin aina ennenkin. Maistutaan. Ja lähtee. Oho, on kehittänyt ton pastille. Maistuu aina perseelle. Riippuu tietenkin mitä persettä nuolee. Tiedätkö se mikä on hauskaa? Kun te laitatte möökerön kauppaan kipeänä, niin mikä voi olla lopputulos? Mikä voi olla lopputulos? No, pussin metatarkkeja, josta varmaan puolet on syönyt. Kokis Zeroa. Yleensä ostan Pepsi Maxia, mutta tuntuu, että niinku nykyään silläkin yritetään repiä perse. Jouduin keskeyttämään, kun tuli puhelu, niin katsokaa sillä tavalla repiä perse, kun pikkukaupat nostetaan Pepsi Maxin hintaa ihan helvetisti. Kaksi pulloa maksaa melkein 5 euroa valehtelemaan joissain paikoissa. Meikä on ajanut puhelun aikana suoraan kaikki karkit. Myös muuta. Viisi juustonaksia. Kelmavahtoa kahvia. Voi tehdä omia herkkakahveja. Kebulaa. Lisää kebulaa. Kananmunia. Munenkaneja. Parkkanoita, niin voi leikkiä jänijussiin, oppii vaikka nussiin. Ja tota niin, inkivääriä. Flussa, valkosipuliaa, kokonaisia kuitenkin. D-vitsuu. P-poretta. Hesjau! Meikäläisen ehdoton suosikki, burkumi. Extran white, strawberry. Rakastan kurkkaa, kippaa kaikki vaan lattelee, mua haittaa. Fisherman's French, fisu, ne kurkkupastelit ihan parasta kurkkuissa. Ananasta, ananas. Maistuu sitten. Mällekin taas paremmalta, ei kun siis mitä mä sanoin. Ja tota... Inkivääri ja ananashan on hyvä kombo tuohon mällin makuelämykseen, jos haluaa ajatella naistansa. Tai mitä nyt sitten, onko sinkkupoika ja tälleen näin, niin sellaiset ihmiset haluaa tuolla laitella menemään ja antaa muiden lutkutella, niin mitäs siinä ehdoton, kannattaa silloin vetää ananasta ja inkivääriä. Sitten! Matkeikki, rotskupatukoita, chilipähkinöitä eikä millään satana kuorutteella, vehnäjauho, jauhossa vehnässä jauhoja. Ei mitä vittu mä selitän. Sitten kevyt kermaa kahvilleen, ihan parasta. Sitten satu saaka miksi, nuppariljaa, kahvijoukko. Ja sitten Megaforcen Energy Drink. Joo. Oliko muuta? Halo! Onko ketään kotona? Ei ollut enää mitään muuta. Joo. Sellaisia. Sellaisia juttuja. Yes. Hop, hopsula hei ja hepsula hei. Tällaista tällä kertaa. Siellä ei ole ainakin edellä PC Boy Siege. Tuomo ei varmaan enää vissiin mennä vittu kiinalaiseen.
persepaukkuu kuin Paljaanilla, vittu. Tää Vili meni. Jos tätä ei vedä ykkösellä, niin ei tuu pilluu. Vittu meneekö hän tää oikeesti? Vittu meneekö tää ihan oikein? Hei, tiedätkö mitä, kun sä vedät ton, niin sä tunnet olos, että sä oot Venäjällä. Se on muuten hyvin totta. Ai vittu. Paljon otetaan parit. Kestät sä? Kyllä vielä. Mä vedän ne vitun trackloutet. Nyt lähtee vittu. Puh, vittu. Nyt lähtee. En mä ihan odota. En mä ihan pärjää. En mä ihan pärjää. Odota. Nyt vittu. Nyt vittu. Nyt lähtee. Onks tää jotain housu menoja? Nyt lähtee vittu. Nyt lähtee. Vittu. Vittu. Äijä on kyllä semmonen. Ai saatana. Mä heitän silti sulle. Vittu. Nyt mä arvostan. Ei, en mä pärjää vittu, voi vittu. Ei, kun nyt alkoi hävetä, nyt alkoi ikkettä, vähän ikkettä. Mä en oo. Ota vaan toi. Ota toi tosta. Ota toi. Ai vittu. Ota toi. Pow motherfuckers, yeah boy. Yeah. Ravintolasta rikki menet silmälasit, kato esiin. Ja sit kato, kun te alatte tonkkiin tää ravintolan lattia oikein huolella, niin sieltä löytyy rikki näistä puhelinta ja näihin laseihin oli sankakin, mutta eihän sitä lasketa vittu. Tiedättekö te sen tunteen, kun te olette syöneet koko aika jauhelihaa, sitten vaan näette niin kuin chicken wingsit ja te olette silleen, että olisikohan aika antaa näillekin. Ja sitten vaan nautitte niistä. Yeah.
Mä en normaalisti kuvaa sitä, kun Tuomo on vessassa, mut nyt mä rupes mietityttää, että mitä vittua se tekee tuolla vessassa. Kun se on kuluttanut ehkä viimeisen tunnin tuolla jo. Tuomo! Mitä? Mitä sä teet siellä vessassa, kun pitäis päästä kuselle pikkuhiljaa? Harjoittele huomiset rank pouseeri. Tää on pakko nähdä. Mitä sä tällä kertaa on keksinyt? Mitä vittua sä teet naamalle? Mitä vittua? Mä oon ottanut viikinkin luukin vittu. Mä sä oot tehnyt ihan next levelillä tää homma. On pakko. Kato. Musta kasvoi nyt sisäinen biini. Mä en riha koukkuu tähän biisiin. Aa. Tää tulee uusi posa biisi olla. Vittuu se kamera. Aina mun harjoitella mun omaa showta. Menikö nappi? Ai mikä? Tää show. En mä pysty keskittyä, kun vittu, että sä saa tämän kimbaalinkaan heilut siihen. Susta on tullut ihan niinku meikäläiset, tällainen salakuvaaja. Mä sanon mitä tähän. Mä sais maskeeraa itteeni rauhassa. No kai nyt kun mitte, se menee tälle levelille, niin ei voi olla kuvaamatta. Kato vittu, nyt lähtee vittu. Mua viinikin vai päällä vittu. Pakko kuvaa vielä. Syödä pelkkää lihaa. Tässä teillä vähän possua. Ja vähän muneskokkelia. Moikka kaikki. Mä mietin just sellaista asiaa vaan tässä näin, että minkä takia yleensä aina kun musta otetaan kuva, kun mä syön, miksi kun pitää olla aina näin? Miksi mä voin olla näin atleettisesti ja sit taas silleen? Kekkonen pressaks kun sais täys fucking Drew. Siis oikeesti kautta aikojen kovin presidentti, mitä ikinä koskaan maailmassa on ollut, niin täysin aito presidentti, jolla vittu oli munaa.
niin oli Urho Kalevi Kekkonen, saatana. Mihin se oikeasti se suomalainen muna on kadonnut näillä presidenteillä? Mä sanoin ihan suoraan sanottuna, ja joku sanoi, että Sauli Niinistö on ihan vittu hyvä presidentti. Sauli Niinistöllä vittu, sillä ei ole munia. Se on ihan fakta. Siis jos jollain oli vittu munat, kaksi isoa kivestä, se saatanan iso kyrpä, se kanki, niin se oli Urho Kalevi Kekkosella. Siis sitä ei kiinnostanut vittuukaan muitten mielipiteet, vaan se teki asiat just niin kuin se itse vittu halus. Ja kuinka monta presidenttikautta se saatana hois? Aika helvetin monta. Ja joutui jättäytyä presidentistä oman vanhuutensa takia, mikä oli vitun perseestä. Niin vittu, kasvattakaa Suomen presidentille saatanan munat. Vittu, kun pääministereillä ja sun muillakin, niin niillä on enemmän pillua ja munaa vittu kuin saatana presidentillä. Vittu ihan oikeesti. Tää Suomen maa on mennyt semmoiseen persereikä suuntaan, että tää on oikeesti niinku, tää on niinku ollut ennen, tää Suomi on ollut semmoinen tiukka persereikä, suoraan sanottuna. Et sinne ei ole runtattu yhtään mitään. Mut nykyään meidän Suomen maa on niin löysä perse, että sinne voi runtaa vaikka kuinka monta kyrpää. Ja se ottaa ne kaikki kyrvät vastaan. Välittämättä hevon vittuakaan, mitä tapahtuu. Kuhan vaan se kyrpä tuntuu hyvältä. Niin se vaan on. Suomi on niin paljon perse pystyssä tällä hetkellä, että se antaa sitä persettä niin paljon, joka on vitun maan kolkalle, että siinä ei ole mitään hevon vitun järkeä. That's fucking true. Olen puhunut. Mihin vittu meidän kotimaa katos? Mihin? Mihin se suomalaisuus katos? Mihin se itsenäisyys katos? Se katos jonnekin huitsin vitun Nevadaa. Tää maa ei ole Suomen maa enää. Mä en ole rasisti millään tavalla. Mua ei vittu, mä voin sanoa, että mua ei kiinnosta paskan vittuukaan. Vaikka tais illanen niinku oikeesti, vaikka tais kuinka monikulttuurinen maa. Mut tässä maassa on muuten niinku aika moni asia loppujen lopuksi tosi hyvin. Mut moni asia on myös aivan päin vittua. Ihan suoraan sanottuna. Ja ihan suoraan sanottuna sen jälkeen, kun Suomi siirtyi euroihin, niin tää maa kääntyi niin päälaelleen, kun ollaan voi. Mä voin sanoa, että mun lapsuus, niin kuin ihan suoraan sanottuna markka-aikaa, niin se oli aivan täys fucking perfecto. 50 markan setelit, 100 markan setelit, 10 markan kolikot, 5 markan kolikot, 10 penniin ja kaikki 150 penniset sun muu. Se oli elämää. Mut vittu, tää ei ole elämää. Sä meet kauppaa, niin oikeesti. Teit sä duunia vaikka kuinka paljon, niin sulla on semmoinen tunne, että sua on nussittu perseeseen niin vitun paljon, että sulla menee oikeesti sun koko palkka melkein viikossa jonkin vitun ruokakauppaa. Ja ongelmana Ukraina! Voi vitun vittu, saatana, mä sanon. Vittu, kun keskitytään liikaa muihin maihin. Voitaisko oikeesti joskus keskitty tähän meidän maahan, saatana! Ei, tällä maalla on ongelma. Tälle maalle vähän rahaa. Kreikka kokee vähän rahapulaa, niin nyt jaetaan persettää! Ihan huolella. Antaa tulla vaan! Sitten ollaan sille. Oi, taas tuli lama-aika. Minkä takia? Sen takia, kun Suomi jakaa sitä saatanan persettä. Vitun politiikka. Politiikka on yksi vitun persen reikä mun mielestä. On ihan sama, mitä nämä politiikot selittää ja lupailee tuolla saatana eduskunnassa. Nekin on semmosia saatanan perseeseen ottajia kuin olla ja voi. Lupaa maat ja mantere. Vittu, ottaa niin paljon munaa perseeseen ja suuhun vittu kuin olla ja voi. Sitten joku sanoo, et sä käyt jäädyttämässä. No vittu, en ole! Mitä se hyödyttää?
kun oli tyhjiä lupauksia. Sitten joku sanoi, miten sä voit kommentoida tuohon asiaan, kun et sä edes äänestä? Mitä vittu mä näet satana persen naamoin äänestään, kun ei edes saa mitään aikaiseksi? Sitten mulla joku sanoi, että sä sy pyrkii politiikkaan. Mitä vittu mä pyrin sinne politiikkaan? Kun mä vittu syön ne kaikki apinat elävältään siinä kohti, jos mä vittu menen sinne politiikkaan. Musta tulee pahempi kuin vittu Toni Halmeesta saatana siinä kohti, kun mä olen politiikassa. Musta tulee pahempi kuin vittu Urho Kalevi Kekkosesta, jos mä menen politiikkaan. Mä saatana syön ne kaikki vittu elävältään sieltä siinä kohti. Siksi mä en mene politiikkaan. Haistakaa vittu koko vittun politiikka. Olen puhunut. Niin. Niin tota... Mitä vittua mä änkytän? Huomaa, että on 4 tunnin yöunet takana. Paljon on nukkunut 4 tuntia. Nimenomaan nimeen. Sit salille kohta. Ehkä. En tiedä. Nyt mä menen tän aikana ainakin katsomaan sarjaa Last of Us. HBO:lta. HBO Max Last of Us. Hän käy mulle. Hei Olmi. Hei Olmi. Et pala piti näyttää vai? Joo. Mutta tosiaan, olen paastanut aika pitkälti koko päivän. Periaatteessa koko päivän. Ihan koko päivän. Ja tottani, mitä meikäläisen aamupalalle kuului? Miksi mä muuntelen mun ääntä? Todella vitun ärsyttävää. Alkaa itseäänkin ihan vituuttaa. Tuomo, hiljaa. Niinpä. Söiköhän mä joku Baltiaralla 3 tällaista porkkanaa. No oli mun aamupalat ja sit mä vedin BCAA-juomia 3 aamupalaksi. Siinä oli mun niinku aamupala. Sitä en teille kuvannu. Vittu mä oon aika mulkku, eiks vaan? Mä tiedän, te vituttaa jo nyt ihan valmiiksi, että saa tänään enemmän kuin koiria kissalaatikossa. Mikäköhän heitto toikin oli? Ihan sama. Whatever! Säätellenä ja sai laittaminen meni ihan putkeen. Kaapassa oleminen silloin kun on krapulassa, niin on just semmoinen, että eiks mene nussi kaikki perseeseen. Se tunne, kun sä oot lihahyllyllä ja sä oot niin pitäytynyt siitä sun krapula-olotilasta, että sä oikeesti pitäydyt siinä karnivorassa vittu sen saatanan krapulan aikanakin selkeä, kun sä oot päättänyt sen juhlimisen. Niin on just semmonen olo, että vittu tekis taas jälleen meni nussin kaikkiin perseensä. Mä aikanaan totakin vitun mulkkupersettä ostin. Oikeesti. Porsaan sydäntä. Se maksoi silloin 5 €. Mitä vittua vittu? 9 € melkein tommosesta homoperseestä. Tiedät sen tunteen, kun... Tiedät kun... sä itselles et osta mitään tällaista. Sen takia, kun sä oot niin vitu omistautunut sit saatanan dietistä. Ehkä Pepsi maksukkaan vähän. Mä oon sen sijaan saastat itselle kaapasta vittu jotain vitun kasler-pihviä. Ja jotain saatanan meatwurstia. Ja pinnaa niin vitun kireellä. Vois syödä vittu kaikki elävältä taas jälleen kerran. Mut hei, näillä mennään. Kun ollaan mennäkseen.
ennen iltaa oli ihan vittu jees kyllä, mutta vittu olo ei ole kyllä jees tällä hetkellä. Mun frendi epäili, että mä en soita sille tai ole siihen yhteydessä ensi viikolla, niin katsotaan, tulee jätkä ole vähän hämillään, kun on yhteydessä. Kelas, että mä en muka muista mitään, mitä mä oon jutellut sen kanssa. Jep, jep.